Tervetuloa Apinavartille. Tänään aiheena on sukupuuttoaallot ja tämän vartin otsikko on tosiaan sukupuuttoaallot elämän uudistajina. Sukupuuttohan tarkoittaa sitä, että joskus maapallolla elänyt laji on kuollut pois kokonaan niin, että sitä ei esiinny missään päin maapalloa enää. Tai sitten on myös tämmöisiä paikallisia tai alueellisia sukupuuttoja, missä jokin laji on kuollut joltakin alueelta maapallolla. Maapallon historiassa on näitä sukupuuttoaaltoja ollut 5 kappaletta tämmöistä suurta sukupuuttoaaltoa, missä näitä lajeja on kuollut kussakin todella paljon. Ja tämä viimeisin näistä sukupuuttoaalloista on ehkä se kuuluisin tai tunnetuin, eli tämä noin 66 miljoonaa vuotta sitten, kun maapallon iskeytyi asteroidi, niin sen johdosta sitten dinosaurukset kuolivat sukupuuttoon. Massasukupuuttojen karmivuudella on kuitenkin kääntöpuolensa, eli tuhosta nousee uutta elämää, kun näitä ekolokeroita vapautuu sitten uusien lajien käyttöön. Et esimerkiksi silloin dinosaurusten aikaan, ne dinosaurukset olivat tosi vahvoja kilpailijoita, joten muilla lajeilla ei sitten ollut mahdollisuutta kasvaa ja kehittyä. Mutta sitten kun dinosaurukset kuoli sukupuuttoon siinä sen asteroidin iskeytymisen jälkeen, niin sitten muille lajeille vapautui näitä resursseja paljon. Ensimmäisiä kädellisiä alkoi ilmaantua noin 56 miljoonaa vuotta sitten. Tässä seinällä on muutamia näitä tämmöisiä varhaisia niin kuin esiasteita ja sitten myös näitä ihan kädellisiä. Täällä niin kuin vanhimmasta päästä on tämmöinen Plesiada bis Kukei, kädellisten esimuoto. Nämä Plesiada bis suvun lajit oli tämmöisiä vähän oravan kaltaisia. Niillä oli vielä silmät pään sivuilla. Nykykädellisellähän on eteenpäin katsovat silmät, missä se näkökenttä on hiukan päällekkäinen, joka mahdollistaa sitten kolmiulotteisen havaitsemisen. Sitten kun mennään tänne eteenpäin, niin täällä on esimerkiksi Adapis parisiensis ja Necrolemur antiquus, joilla sitten jo on nämä silmät niin kuin osoittaa eteenpäin. Eli tämä kädellisille ehkä luonteenomaisin piirre. Yksi mielenkiintoisimmista fossiileista tässä kädellisten sukupuussa on ehkä tämä Darwinius masillae. Ja tiedemaailma kiistelee edelleen, että mihin kohtaan kädellisten sukupuutta tämä Darwinius masillae oikein asettuu. On erimielisyyksiä siitä, onko tämä kädellinen läheisempää sukua puoliapinoihin kuuluville makeille vai apinoiden kanssa samaan alalahkoon kuuluville kummittelijoille. Tämä Darwinius masilleen fossiili on poikkeuksellisen hyvin säilynyt. Eläessään laji on kyennyt tarttumaan otteeseen. Sillä on myös samankaltaiset kynnet kuin meillä muilla nykyisilläkin apinoilla. Ja hampaiden rakenteen ja fossiilista löytyneiden ravinnon jäänteiden perusteella se on syönyt ravinnokseen hedelmiä. Ja litteät kynnethän on sitten kehittyneet nimenomaan hedelmien syömiseen. Tämän kädellisen takaraajat olivat eturaajoja pidemmät, joten se on todennäköisesti liikkunut ehkä loikkimalla, kuten näihin makin kaltaisiin kädellisiin kuuluvat sifakat. Fossiili löydettiin 80-luvun alussa Saksasta Messelin louhokselta. Alueella oli miljoonia vuosia sitten tulivuoritoimintaa, joka muodosti vulkaanisen järven. Sen synnyssä merkittävänä tekijänä oli syvältä maapallon sisuksista purkautunut ja pohjaveden kanssa kosketuksiin joutunut kuuma magma. Veden ja kuuman magman kohtaaminen synnytti sitten massiivisen kaasupurkauksen, joka repi auki maankuoren ja sitten muodosti tämmöisen suppilomaisen ja jyrkkärinteisen pyöreähkön altaan. Tällaisia vulkaanisia järviä kutsutaan maareiksi. Kaasupurkaus, joka muodosti Messelin maarin, tapahtui noin 50 miljoonaa vuotta sitten eoseenikaudella. Järvessä ei ollut ulos- tai sisänvirtausta, eli tämän altaan pohjaosan vesi oli siinä oli hyvin vähän happea. Ja se tarkoittaa sitä sitten, että eri aikoina
altaaseen tippuneet elolliset olennot on löydetty myöhemmin erittäin hyvin säilyneinä, koska siellä järven pohjassa ei tapahdu nopeaa orgaanisen aineksen hajoamista tämän vähäisen hapen takia. Nämä maarit sylkevät toisinaan myös myrkyllisiä kaasuja. Niiden alla on tosiaan sitä vulkaanista toimintaa, joka vapauttaa hiilidioksidia, ja tämä hiilidioksidia on sitten hengitettynä niin myrkyllistä. Eli tämä järvestä purkautuva hiilidioksidi voi tappaa eläimiä, jotka hengittää kaasua. Ja tutkijat ovat sitten myös spekuloineet tämän kyseisen eläimen kohdalla, että tämmöinen hiilidioksidipurkkaus olisi sitten mahdollisesti tappanut tämän. Elämä itsessään alkoi kukoistaa jo noin 540 miljoonaa vuotta sitten, eli aika kauan aikaa sitten, kamprikaudella. Siihen aikaan niin kun elämää oli vielä ainoastaan merissä. Maapallolla on ollut näitä joukkosukupuuttoja, 5 tämmöistä niin kuin suurempaa ja sitten myös pienempiä. Vanhin näistä joukkotuhoista tapahtui Ordoviikkikaudella noin 440 miljoonaa vuotta sitten. Silloin tosiaan elämää oli ainoastaan merissä. Ja tämä vanhin joukkotuho on sitten niin kuin vaikutuksiltaan toisiksi suurin. Eli noin 85% lajeista kuoli sukupuuttoon. No kuitenkin sitten tämän joukkosukupuuton jälkeen ajan kuluessa niin elämä alkoi siirtyä maalle. Seuraava joukkotuho tämän Ordoviikkikauden jälkeen tapahtui Devonikaudella noin 360 miljoonaa vuotta sitten. Siinäkin kuoli paljon lajeja sukupuuttoon ja sitten näiden tuhoista sitten nousi sitä uutta elämää ja muun muassa sammakkoeläimet alkoivat runsastua maalla. Sitten tämä seuraava kolmas joukkosukupuutto onkin sitten näistä joukkotuhoista suurin. Se tapahtui permikaudella noin 250 miljoonaa vuotta sitten. Silloin jopa 95% lajeista kuoli kokonaan. Ja sitten sitä seurasi sitten vielä neljäs joukkotuho. Triaskaudella noin 200 miljoonaa vuotta sitten. Sen joukkotuhon tuhkista nousi sitten nämä dinosaurukset, tai että dinosauruksille tosiaan sitten vapautui näitä resursseja paljon käyttöön ja ne alkoi kehittyä. Ja sitten liitukauden joukkotuhossa noin 66 miljoonaa vuotta sitten nämä dinosaurukset kuolivat sitten kuitenkin sukupuuttoon. Ja siitä alkoi sitten näiden nisäkkäiden, mutta myös lintujen ja kukkivien kasvien valtakausi. No mitkäs on sitten näiden sukupuuttoaaltojen aiheuttajia? No silloin tässä viimeisimmässä joukkosukupuutossa tämän tuhon aiheuttaja maapalloon iskeytynyt asteroidi, mutta muissa näissä 5 suuressa on ollut myös muita tekijöitä. Ja tulivuoritoiminta on sitten se, mikä on yleisempi aiheuttaja kuin nämä niin kuin avaruudesta tulevat tekijät, ainakin näiden suuren viiden kohdalla. Eli laakiopasalttipurkaukset. Nämä laakiopasaltit on semmoisia tulivuorin purkauksia, mitkä kestää miljoonia vuosia. Ne ei ole niinku tämmöisiä niinku klassisia kerrostulivuoria, vaan se purkaus tapahtuu maankuoren raosta ja tämä laava on hiukan juoksevampaa kuin sitten näiden kerrostulivuorien vähän jähmeämpi laava. Näissä tulivuoren purkauksissa ensinnäkin purkautuu näitä erilaisia kaasuja, jotka viilentää ilmastoa niin kuin ehkä siinä niin kuin sen tapahtuman läheisyydessä ajallisesti ajatellen. Mutta sitten pitkään jatkuessaan tämä purkaus tuottaa sitten ilmakehään hiilidioksidia, mikä puolestaan sitten lämmittää ilmastoa. Ja sitten tämä lämmin, kun ilmasto lämpenee, se vaikuttaa sitten merien happitilanteeseen.
Eli happea sitoutuu tämmöiseen lämpimään meriveteen huonommin kuin kylmään. Ja sitten myös näiden merten kierto häiriintyy, joten tänne merien pohjalle muodostuu hapettomia alueita, eli tulee tämmöistä happikatoa. Ja se tietysti sitten vaikeuttaa erityisesti merieliöstön elämää. Voisiko sitten tämmöinen valtava massiivinen laakiopasalttipurkaus tapahtua lähitulevaisuudessa? Viimeisimmästä laakiopasalttipurkauksesta on noin 17-6 miljoonaa vuotta, eli silloin purkautui tämmöinen laakiopasaltti tuolla Pohjois-Amerikassa Kolumbia-joen laaksossa. Näitä laakiopasalttipurkauksia on tapahtunut maapallon historiassa silloin, kun nämä mantereet ovat kasaantuneena yhteen. Eli on vähän tämmöinen painekattila-ilmiö, eli se paine ei ole päässyt purkautumaan sieltä maapallon sisuksista, joten sitten on tullut näitä laakiopasalttipurkauksia. Tällä hetkellä mantereet ovat aika hajallaan maapallon ympärillä, joten on hyvin epätodennäköistä, että tämmöinen laakiopasalttipurkaus tapahtuisi lähitulevaisuudessa. Nyt on käynnissä 6. sukupuuttoaalto. Ja tässä vitriinissä on näitä uhanalaisimpia kädellisiä, jotka ovat vaarassa kuolla sukupuuttoon. Näitä kaikkia uhkaa meidän ihmisten toimet. Me tuhoamme niiden elinalueita ja myös salametsästys harventaa sitten lajien lukumäärää. Ja sitten myös vaikutamme välillisesti ilmaston lämpenemisen kautta näihin lajien selviytymiseen. Eli ilmaston lämpeneminen vaikuttaa näihin elinympäristöihin, niiden olosuhteisiin ja kaikki lajit eivät pysty sopeutumaan näihin muutoksiin. Ensimmäistä kertaa elämän historiassa maapallolla on siis laji, joka tietoisesti tuhoaa toisia lajeja sukupuuttoon, eli me ihmiset. Aiemmin on tosin ollut sukupuuttoja, jotka ovat jonkin eliömuodon aiheuttamia. Eräs sellainen joukkotuho tapahtui elämän alkutaipaleilla noin 2,5 miljardia vuotta sitten, kun ensimmäiset happea tuottavat syanobakteerit ilmaantuivat maapallolle. Syanobakteerien tuottama happi muutti ilmakehän kaasukoostumuksen myrkylliseksi niille eliöille, jotka eivät olleet happeen sopeutuneet. Nämä mikrobit kuulivatkin sitten näissä joukkosukupuutoissa. Uhanalainen eliölaji on vaarassa kadota kokonaan, alueellisesti tai maailmanlaajuisesti. Ja tällä uhanalaisuusluokituksella kuvataan lajin todennäköisyyttä kuolla sukupuuttoon tietyllä aikavälillä. Eli mitä korkeampi uhanalaisuusluokitus on, sitä suuremmassa vaarassa laji on kuolla sukupuuttoon, jos mitään suojelutoimia ei tehdä. Tämä korkein uhanalaisuusluokka on äärimmäisen uhanalaiset. Tässä esimerkiksi kultavatsakapusiini on äärimmäisen uhanalainen. Eli niillä on välitön uhka kadota maapallolta. Siitä seuraava on sitten nämä erittäin uhanalaiset, esimerkiksi herttua-apina. Eli niillä on erittäin suuri todennäköisyys kuolla sukupuuttoon lähitulevaisuudessa. Sitten siitä seuraava olisi vaarantuneiden luokka. Ne ovat vaarassa kuolla sukupuuttoon keskipitkällä aikavälillä. Eli tässä oli nämä kriittisimmissä tilanteissa olevat lajit. Sitten tämä silmällä pidettävä laji on sellainen, joka on niin kuin saattaa jossain vaiheessa siirtyä tänne niin kuin uhanalaisempiin luokkiin. Elinvoimainen laji on sitten tämmöinen, että se ei ole vaarassa kuolla sukupuuttoon. Tässä oli tämänkertainen vartti. Kiitos kun olit kuulolla. Hei hei!